Näkyykö sinne? Terve! Moi! Moro! Koulua on käyty, merikoulua. Ollaan. Joo. Kompassioppia ja joo. Sitten koneenhoitajaopinnoissa oli vähän sellainen kuviteltu tilanne, että tuommoinen Scanian, oliko se DI-12, niin se tartti skannen tiivistäjän vaihtamisen. Ja sitten siinä porukalla askavaltiin siihen kannen tiivistä. Siinä oli ihan sillä lailla kivan haastavasti, että ei se opettaja tullut siihen mitään sanoa, vaan että ensimmäiseksi pitää löytää sen koneen manuaali ja siitä lähdetään kattoon. Tässä nyt sitten täytyy modata uuden kiiltävästä Wirtin työkalusta toimivampi vekotin, jotta saadaan sylinterin kansi auki. Ei tää niin varmaa. Tässä on tarpeeksi tavallaan niinku juuresta. No, onko se nyt Katotaas. Ja sitä sitten tavattiin ja katottiin ja porukassa sitten fiksattiin. Meikäläisille tuttuu. Tuo mikä muuten rymisee tuossa taustalla, se on toi meidän tuuliviipperä, mikä pitää ääntä, se aina resonoi. Tolleen kiinalainen laite, mutta niin siinä on lähtökohtaisesti on niin huonot laakerit, että jos ostatte kiinalaisen tuulivoimalan, niin laittakaa siihen uudet laakerit saman tien, että se on uudessa astuinen väli ja se romisee välillä. Ja sittenhän tuon kouluporukan kanssa tuossa koulussa heitettiin, että voidaanhan me käydä merellä tällä suukolla tuossa, kun tämä kumminkin on laiva. Magdeburgista ja 40 litranen 6-sylinterinen, me kohta näette se. Suora ihan perus dieselmoottori. Ei tarvii sähköä toimijakseen, ihan laivamoottori, paineilmakäynnisteinen. Ja kaikki sähköt tänne on uusittu, kuten näkyy, niin roikkuu nyt jo johtoi täällä vielä. Ja tälleen. Ja sittenhän me mentiin. Niin mentiin. Perämiesluokka tuli sieltä ja koneenhoitajat muut. Ja sitten oli siinä muutama näitä kotimaan liikennelaivuriporukkaa meidän lisäksi. Ja käytiin merellä. Virallisestihan tämä mikään koulutusalus ei ole, niin se oli tavallaan tämmöinen epävirallinen alusvierailu, mutta käytiin kumminkin merellä opettajat mukana ja se oli kiva. Joo, ja sitten siinä se opettajakin sanoi, että kun vaikka nyt nämä kolmannen vuoden perämiehet, ne tutustuu tällaisiin Finlaysin isoihin rahtipaatteihin ja tämmöisiin, mutta on hirveän tärkeää nähdä välillä myös tällaisia pienempiä aluksia, ja tämähän on kuin iso paatti pienemmässä koossa. Tekniikaltaan kyllä. Että oli tosi kiva. Sää ei ollut tässä kohtaa puolellamme, koska oli, nyt on syksy, niin, tätä ärsyttävää, vettä sataa ja vähän tuulea ja näin, mutta mukavaa oli. Ja nyt meillä on vähän tässä, arvotaan tämä asia, että ollaanko me kuitenkaan talvi täällä Kotkassa vai ei. Tässä on tämmöistä pientä, koska nyt me on täällä oltu jo niinku aika monta kuukautta. Tai ei nyt ihan koko aikaa tässä tietenkään, vaan pitkin poikin tällä alueella, sanotaan näin. Haminalaisille morjesterveisiä sinne kävimme siellä. Ja mietittiin, että mitäs jos sitten mennäänkin, lähdetäänkin menee tästä näin. Niin. Katsotaan nyt mikä meininki. Niinpä. Se jää vähän nyt nähtäväksi. Ja sitten tuossa... Iltasanomat. Joo. Jos huomasitte, onko kukaan nähnyt sitä juttua. Oli meistä on ollut aikojen saatossa niin kuin näitä erilaisia lehtijuttuja ja näin, ja täytyy sanoa, että jopa Seiska-lehti, joka ei ole ehkä ihan maailman sillai, ei niin kuin journalistin palkintoa, Pulitzeria esimerkiksi, tule koskaan voittamaan, mutta Kai Merilän juttu oli kyllä niin kuin aika niin kuin ammattitaitoinen verrattuna tähän Ilta-Sanomien juttuun, että siellä jotenkin vähän toimittajan kokemattomuutta tai jotain muuta vastaavaa, kun kyllä se sai meidän elämän niin ankelta vaikuttaa. On niin tosi kurjaa. Ja täytyy sanoa, että itse olen journalistisukua ja läheltä sitä joskus joutunut seuraamaan lapsuudesta asti sitä asiaa.
tässä tuntui siltä, että journalistilla oli tarve tehdä, tuoda oma mielipide asioista, ja hän haki tietynlaista juttua, ja sitten väänti sen meidän asian sen mukaiseksi, mitä hän halusi hakea. Niin. Kyllähän niin kuin journalismin tehtävä olisi niin kuin kertoa asioista, mitä tapahtuu muualla, eikä tuoda itse siihen väriin. Sitten se menee jo kolumnin puolelle se asia, niin, jos rupeaa niin kuin itse vääntämään. Niin, se on vähän niin kuin toinen juttu. Joo. Ja hän sitten blokkasi sieltä jotain asioita. Paljon oli myös sellaista, mitä me ei olla sanottu. Niin on, ja sitten me korjattiin, tuli teksti meille oikolukuun. Ja me korjattiin, varmaan A4 oli korjauksia ja perusteita, että minkä takia ei tämä nyt näin ollut ja näin. Mm. Koska tuntui, että hän ei ehkä oikein niin kuin sitten kauhean tarkkaavainen siinä ollut, kun me juteltiin. Ja sitten kun toimitettiin, että tässä olisi nyt nämä asiavirheet, että nämä olisi ehkä hyvä saada korjattua, niin osa niistä asiavirheistä hän vaan tylysti ohitti ja jätti sinne paikoilleen. Mm. Et hiukan niin kuin harmittaa jotkut meidän ihan ystävät, jotka on seurannut pitkään tätä ja ollut ihan mukanakin meillä niin kuin kiertueella ja näin sanoi, että no oli aika jännä, että miten nyt noin tuommoinen pintapuolinen juttu, että, niin. Että olisi ollut niin kuin teistä, niin kuin, että jos journalisti haluaa kirjoittaa hyvän jutun, niin kyllä täällä aineesta siihen olisi tässä meidän touhussa, niin hän sitten valitsi, että hän ei kirjoita niin hyvää juttua. Niin. Hakemalla hakee jotain asiaa, ja se oli kumpi, Ilta-Sanomat vai Iltalehti? Ilta-Sanomat. Ilta-Sanomat, joo. Emme ehkä enää anna juttua sinne. Joskus aikanaan oli kanssa samantyyppinen juttu, että sit kysyi, että mitä paljon maksatte jutusta. Niistä ei heillä ole tapana maksaa tästä asiasta, kun saat julkisuutta. Ja niin mä sanoin, no ei se näin mene. Olisi pitänyt pyytää rahaa tuosta jutusta, niin se olisi ollut sitten silleen. Niin, niin joo, siis niin, ei me olla ikinä näistä jutuista niin, mitään palkkiota saatu. Ja haluttu juttujen tarkoitushan se asia, että tuodaan esiin merta, mereen kulkua, kaikkea tämmöistä näin. Ja se on nyt sitten ihan eri asia se, että mitä meille kuuluu ja mitä meidän yhdistykselle ja laivalle kuuluu. Mm. On kaksi eri asiaa tässä hommassa. Ja mutta ei mitään, täällä me ollaan tyytyväisenä. Niin. Se on siinä hyvä puoli, että toi, jos teistä joku tekee vaikka jutun joskus, niin se on puoli vuotta, kuka ei muista enää mitään. Eilisen lehti on tämän päivän kalan kääre. Niin, niinpä menee. Mun mielestä jotakin näin sanottiin. Joo, ja kouluhommathan meillä jatkuu tässä näin. Meillä on vähän tehtäviä rästissäkin tuossa noin. Ja täällä on meripelastusta. Ja sellaista. Kyllä. Kyllä, kyllä. Koulun käyntiä. Keskustellaan kovasti näistä, että pitäisikö olla sellainen laki, että jokaisella vesillä liikkujalla täytyisi olla jonkunlainen vähän niin kuin ajokortti. Niin joo. Onko sellainen lakimuutos kenties tulossa? Niin. Tavallaan se kompassi oppii ihan kokonaan, kun se on tosi paljon sit niin kuin matematiikkaa ja näin. Mutta on se siis kuitenkin, niin kuin, kyllä mä sen ymmärrän, että se on, miksi se on tärkeää. Mm. Mutta on se puuduttavaa joo. Ja kysytään meidän kompassilta. Onko puuduttavaa? Eikö hänen mielestä se on tosi tärkeetä? Ai anteeksi sitten. Jotain pitäisi kalibroida kumpassa. No joo, mutta se on sitä, sehän pitää osata ja kuuluu tälleen. Joo. Nyt meillä tuli suodattimia meidän osmoosilaitteeseen. Tutkitaan mitä löytyy. Tää nimittäin tilattiin Saksasta. Ja nämä on tuon osmoosilaitteen esisuodattimet. On täällä vissiin uusia kalvojakin, osmoosikalvoja. Tässähän tämä meidän käänteisosmoosilaite on tämä yksi. Ja tuossa on tuo toinen. Ja tähän on ne suodattimet nyt tuossa sitten näin. Ja tää on hauska, kun postiosoitteessa laitettiin toi K-marketti tuohon Kotkaan. Ja sitten meni, ettei oo mitään ilmoitusta ei ole tullut. Otas mä kerron tämän aikaa. Mitä ilmoitusta ei tullut? Mitä siinä lukee siinä lapussa? Siinä on joo, niin tuossa on osoite. Noin. Niin miksei tästä ole tullut mitään ilmoitusta tästä paketista? Niin se on, että joo, ei kun he on lähettänyt postilla saapumisilmoituksen. Mä sanoin, ei kun mieluummin tekstiviesti, koska et mihin te olette lähettänyt sen? No he on lähettänyt tähän osoitteeseen sen tähän, mikä on ilmoitettu täällä. Mutta sehän on teidän osoite. Sitten se he on lähettänyt heille itselleen sen vissiin sitten. Aktiivihiiliä, mutasuodattimia. Täällä pitäisi olla pari uutta osmoosikalvoakin jossain. Ja tämähän on aina puoli vuotta, mutta tossa on yksi kalvo. Joo. Täs onko oikeanlainen? Kyllä, tää on oikeanlainen. Tää on 75
gallonaa vuorokaudessa. Eli noin 4 kertaa siitä, niin mitä sitten tulee? 300 litraa. Vajaa vuorokaustuotto tuolla kalvolla. Joo, näillä mennään pitkään. Täällä on jälkimineralisointi patruunoita. Itse asiassa tämä, eikö tää on jälkiaktiivihiili. Ja sitten täällä pitäisi valita jälkimineralisaatiojuttuja, koska vesihallujen puhasta. Nyt meillä on pitkäksi aikaa, kuulukas. Ja nyt on sitten tullitarkastuksen aika. Niin joo. No niin, onko hyvä? Joo. Tullikoira Taskinen tsekkaa nyt, että onko kaikki hyvin. Se on semmonen. Tuommoisia tuotteita. Joo. Joo. Onko ok? Ei vielä. Ei vielä pitää tarkastaa. Joo, no oliko hyvä nyt? Oliko joo, hyvä? Joo. Meni läpi. Hyvä. Selvä. Kiitos. Joo. Mut nyt mä lähden käymään tuossa kylillä pyörähtää. Ja mä lähden tämmöstä sairastamaan. Niin jo. Joo. Mulla oli flunssa. Meni jo vähän ohi tuossa noin. Hänellä on nyt flunssa. Eli älkää flunssautuko. Joo. Tämmöistä katsellaan nyt sitten. Kyllähän tässä olisi kiva vähän liikkuakin välillä ja heittää rundia ja lähteä menee. Kyllähän täällä on nähty jo asioita. Saataisiin taas liveäkin. Niin. Tuli sitten kun mukaan, jos järjestettäisiin liivit. Niin. Tuli sitten kun mukaan. Sitten sä teet aina näin. No nenä on tärkeä asia. No niin. Pitää huomioida. Moi. No niin, moi.